Hyvää päivää sinne ruudun toiselle puolelle. Täällä on Ultimate Mustapuro. Ja tänään Ask esittää uutta kysymyksiä. Siellä ei oo itse mitään kysymyksiä vielä. Mutta jos meet Askiin ja valitset ota sattumanvarainen kysymys, niin ja sä painat siitä, niin sä tästä sattumanvaraisia kysymyksiä. Joten mä nyt otin niitä muutaman. Eiköhän näin mennä, mitä tässä on. Eli mä en tietysti nyt lukenut etukäteen, koska ne just tuli tähän. Mutta siis, let's do it. Pistän hatun päähän. Ensimmäinen kysymys. Miten kuvaisit kotimaatasi 3 sanalla? Miten kuvaisin Suomea 3 sanalla? Tuulinen, kylmä, pohjoinen. Sillä mennään. Tuulinen, kylmä, pohjoinen Suomi. Nyt se just nyt tän tuunnissa pitää hyvin. Ja siellä on vain 18 puolesta määrin siellä ulkona. No ei. Jos hankkisit tänään tatuoinnin, minkälaisen ottaisit ja mihin? Mä hankkisin... Tässä just nosta sen vaan. Mä ottaisin ehkä käsivarteen. Ehkä niinku just tohon tatuoinnin. Kyllä rustusruudut tossa. Mutta siis tohon tatuoinnin, missä varmaankin lukisi Iceman. Koska Kimi Räikkönen on yksi suurimmista ylilaisista, niin... Tai jotain pientä suhroa. Mistä tykkäät eniten kesästä? Kesässä. Mistä tykkäät eniten kesässä? Lämmöstä. Ei kai sinä sen enempää tarvitse selitä. Kuka on tuntumasi hassuin henkilö? Tuntumani hassuin henkilö. Tuo on hyvä kysymys. Mä en tiedä. Mä en osaa vastata. Mä tunnen paljon ihmisiä ja siis tässä olet puhunut sitä ainakin 2,5 kertaa. En lähde selittää ton tarkemmin, mä en tiedä. Miten matkustat mieluiten? Laiva, lentokone tai auto. Autossa voi nukkua. Laivassakin voi nukkua. Lentokoneessakin voi nukkua. Eli se on vielä tasoissa. Se on tärkeää, että sä pystyt nukkumaan. Autossa tekemistä. Sulla on elektroniikka. Lentokone. Ei oo nettiä. Laiva. Maksullinen netti. Todennäköisesti. No joo. No se on laiva. Vaikka lentokone ehkä pääsis pisimmälle. Mä matkustan eniten lentokoneella. Jos mä ollenkaan matkustan. Mut laiva on minusta se, mitä mä haluaisin matkustaa. Tai juna. Se on se laiva. Nyt. Kenen kuuluisan henkilön kanssa sinulla on sama syntymäpäivä? Mä en tiedä. Mun pitää kattoo itse, mä googletan tässä samalla, anteeksi. Eli mä oon syntynyt 26. tammikuuta. Ei kellään oo silloin syntymäpäivää. Frostipentuen syntymäpäivä oli 26. tammikuuta 2016. Ja myös TUL:n syntymäpäivä on 26. tammikuuta. En tiedä mikä se on. Permalink. Mun pitää ottaa toi pois. Mulla on Frostipentuen kanssa sama syntymäpäivä. Se ei nyt oo henkilö. Deal with it. Kenelläkään ei oo kuuluisella henkilöllä ei oo mun kanssa samaa syntymäpäivää. Ikävä kyllä. Korjatkaa toki jos se on väärässä. Mä en niitä tiedä. Missä asiassa olet kamalan huono? Vaikka ja missä? Oh my god. Jos mä rupaisin selittämään, niin tästä tulisi yli 50 minuutin video. Missä asioissa mä oon kamalan huono? Pitäis yksi sanan ehkä puutoissa. Tai ylipäänsä missään nikkaromisessa ja tämmöisessä mä oon todella huono. Mä en oikeesti saa tehdä yhtään mitään. Mä kannatan ihan jutun teille. Eli
Mä tein koulussa joskus 7-luokalla tämmösen. Näkis teille pelikuvaa? Tai silleen niinku pelikirjoituksena? Mä en tiedä. Ehkä. Kuitenkin. Siinä lukee Kimi Räikkönen Leave Me Alone. Eli Abu Dhabin GP 2012 Kimi Räikkönen, jos seuraatte formuloita, niin sanoo lopussa Leave Me Alone, I know what I'm doing. Eli jättänyt rauhaan, tiedän kyllä mitä teen. Ja Leave Me Alone, I know what I'm doing, ja vaihtanut että pistä vaan Leave Me Alone. Se on aika huono, siinä on 2 puunpalaa liitetty yhteen. Ja takana vähän sen tarraa, koska se oli seinässä kiinni ja narut. Tän tekemiseen meni varmaan 4 tuntia. Joten mä en oikeesti saa tehdä mitään. Anyway, mennään seuraan kysymykseen. Mikä sä nyt tosi hermostuneeksi? Mikä? Te ette varmaan sano mitään selvää. Verta puhutte sitä, mutta se on vaikeaa. Mikä saa sinut tosi hermostuneeksi? Mikä hermostuttaa? Epäoikeudenmukaisuus. Se on semmoista, mitä mä vaan en kestä. Se saa mut repimään pelihousut ja verkkarit ja läppärit ja paperit ja pussit ja siis muovipussit ja paiskomaan kirjoja ja tavaroita. Ei ehkä, mutta siis säädöstä tätä paljon. Mikä oli lempileikki kaluslapsena? Tai lempilelu lapsena? Mä en tiedä. Onko se muuttunut? Mikä hakee? Mä katsoa, onko se mulla. Ei mulla oo sitä enää. Se on mennyt varmaankin isosiskon lapsen luo. Mutta siis se oli semmonen vähän niinku kirahvi. Kirahvin tyypinen, jonka nimi oli Nysse. Se oli mun lempilelu. Ollut lapsena. Mä sain sen varmaan, että mä olin 9 tai 10. Mihin verkkopalstoihin menet päivittäin? YouTubeen, Googleen ja Instagramiin. Facebookissa mä käyn myös paljon, mutta en päivittäin. Oletko koskaan hankkinut lävistystä? Mihin? En ole itse asiassa koskaan hankkinut lävistystä. Mä en itse pidä lävistyksistä. Joillekin ihmisille ne sopii, mutta itse mä en oo ottanut lävistystä. Ja mihin? En mihinkään. Mikä on pahin näkemäsi painajainen? Mä tein tän äsken videon. Joo. Ilman musiikkia. Ja siinä mä kerroin tän saman ja mun pitää kertoa sen uudestaan. Ei oo mukavaa. Okei, siinä meni ikuisuus kun mä yritin kertoa sitä. Mutta siis. Se meni näin. Että mä olin silloin 6. Ja se tapahtui tuttavien mökillä, missä mä olin mun iskän kanssa. Ja. Se on semmonen, että minä ja iskä, se siis mökki on järven rannalla. Minä ja iskä oltiin vierekkäin vahkohissa siellä järven rannalla ja katsottiin sen järvelle päin. Sitten yhtäkkiä mä näen, että suoraan kohti sieltä järveltä. Ja kun siellä järven pinta on näin suora, niin ihan kun sieltä tulee joku ihan pintaa vasten, joku, ja sä et näe sitä, mutta just siinä pinnan alla tulee jokin. Luultavasti mä uskon, että se oli kala, tai mä tiesin, että se oli kala, mutta se oli ihan hirveät vauhtia, niin että siitä niinku vesi nousi näin ylöspäin. Ja se tuli kohti todella kova vauhtia. Ja te tiedätte, että vaikka joskus liikkua unessa, niin mä tein kaikki, että pystyin liikkua siihen iskän taakse. Ja sillä hetkellä se kala syöksyi sieltä järvestä. Se oli hauki, muistaakseni, avasi suunsa ja iski mun iskää kasvoihin kiinni. Ja sitten ehkä 2 sekunnin ajan mä näin, kun mun iskää kala heilu. Siinä kivuissa mä kuulin huutoa, sit mä herään. Ja mä ihan kauhuissani ja rupean itkemään. Ja se oli ihan hirveetä. Tai sit se,
kun helium-nallepuhpallo söi mut. Sitten mä sain myös traumat ja mä en oo sen jälkeen kattonut nallepuhia enää koskaan. Ja viimeinen kysymys. Jos voisit muuttaa yhden asian maailmassa, mikä se olisi? Yhden asian maailmassa. Varmaan... Jos mä voisin muuttaa yhden asian maailmassa, mikä se olisi, niin se olisi varmaan se, että... Jos mä olisin olla maailman hienoin, niin mä sanoisin, että... Ois maailman rauha, tai ei ois... Kuka ei näkisi nälkää. Mut mä en oo semmonen. Ehkä on, ehkä en. Mä yritän keksiä jotain luovaa. Jos mä voisin muuttaa jotain maailmassa, mä varmaan muuttais mitään. Asiat on niinku on ja mä en halua sekaantua niihin sen enempää mitä ne nyt on jo sekasin. Mutta se siitä! Kiitos kun katsoit. Jos joku kysymys jäi sua vielä mietityttämään, niin pistä ihmeessä kommentteihin, mitä sä haluat mut kysyä. Mä ehkä teen vuoden päästä, katon ne kommentit läpi, jos täällä on mitään. Mä katon ne vuoden päästä uudestaan, tai jopa aikaisemmin ehkä, ja teen tän uudestaan. Tai jos myös haluatte tehdä jotain tehtäviä tai haasteita, mitä te haluatte mun tekevän. Niin, eikä tässä muuta. Kiitos kun eksyt mun kanavalle. Tai ihan mitä vaan muuta. Kiitos kun katsoit. Muista tykätä, jakaa ja subata, jos sä haluat. Ei oo pakko, en pakota. Saat, jos haluat. Se on aivan oma valinta. Mutta mä kerron, että se kestää kauan. Ja se merkitsee todella paljon. Se on niin vähän aikaa, mitä se kestää. Ja se merkitsee niin paljon enemmän, mitä sä sillä teet. Kuitenkin. Kiitos kun katsoit. Ultimate Mustapuro kiittää ja kuvittaa. Moi!